Kahvia. Parasta kahvia. Juhlamokka. Mitä kertakin on per puoli? Noin. Sitten kansi päälle. Tuosta. Nyt jos odottaa sitä kahvitippuun. Löysin muuten varastoa tämän Ponssen vanhan paijan ja vielä oli L-koko ja löytyi vielä ja oli oikea kokoinen. Pitää vähän kokeilla, mutta en mä tiedä. Ei tämä kyllä hattu oikein sovi tämän flamelli vai flanelli, mikä tämä on paita. Mutta mä en pidän tätä hattua. En tiedä, että onko musta oikeasti vanha mies, kun mä tämmöistä hattua pidän. Yleensä mulla on joku nitrippis tai joku karvalahki tai joku vastaava. Nyt mä pidän tämmöistä. En minä Samperi vielä aikuista ikää. Se että on ollut kauan kuule mulla tuota kaulasalmi, niin kauan kuin ostoon. Pesukone tuota huutaa ja pesee samalla. Kattokaa nyt. Justiin kato, laitoin kone. Tuota pyöriä. Se siellä likasi asti, että tuot jos työn. Tämä jos pitää kyllä laittaa, mutta se nyt unohtuu. No ensi kerran sitten. Kyllä sitten onkaan. Eilen kävin muuten pahoimmoikseni, vai miten, mikä se sana onkaan. Kävin Mäkkärillä vähän hakemassa Big Macia ja Virtellä ja muuta. Oli kokkoisasioilla muutenkin, niin kävin niin. Siellä. Mutta ei olisi kyllä saanut, mutta nukäri. Mutta en ole kyllä pitkä aikaa käynyt. So. Katsi siinä. Verpiä partakin kasvaa. Ai että, mulla on tullut Discordissa 2000 viestiä. Mun huulis rikki. Mä oon repinyt kato huulista nahkaa. Kun on kuivaa, niin kato mulla on vaatavaa, eikä näin tehdään. Niin lähtee kauheita liistoja. Tässä varmaan ottakoon pikku hetki. Nyt olisi parempi. Nyt sopii vähän paremmin tämä hattu. Ai et nyt muuten huomasin justi, että kahvi on tippunut. Joo, kupi ottaisi. Sitä on tämmöiseen kupi. Antilaatuisen. Sitten tuota. Tipun, en minä jaksa aloittaa. Hito ADHD. Huolikuppia. Sitten tuosta pois. Sitten maitoa. Tämä siistää. Tuossa on maito. Avataanpa se. Ja se takaisin korkki kiinni. Noin. Takaisin kaappiin. Noin, sitten tuolta. Olipa tuolle paikoille. Hörpätä tuosta. Joo, ihan hyvää kahvia, vaikka itse sanonkin. Moi. Se on valmis koktaili. Normaali kahvikoktaili, mikä nyt onkaan. Ai että.
mitäs muuta on puuhannut? Tässä hiikutaan kahvia, että kohta hörpät. Otin noissa kahvetkin ja mulle. Niin sä oot. Ai että. Noin. Joo joo. Kahvi piristää. Vai miten se meni? Tästä pelastella. Tässä jotain pelata. Hei muuten. Ne jotka ne, jotka joilla on Discordi, niin laittaa mulle vaikka tuolla Instagramissa rokkari89 viestiä omaan tuon Discordin nimeensä, niin voi lisätä. Olisi kiva saada lisää Discordin kavereita, kenen kanssa puhua niitä näitä, ja vaikka ei pelaskaan mitään, niin puhua silti. Jotain tämmöistä. Olisi ihan kiva. Kaikkea voi saada, mutta toivoa aina voi. Ai että. Minun viiksetkin rupeaa kasvaa. Vähän siistiä, tai en mä tiedä. Tämä pitäisi vaan kasvaa enemmän. Paljon enemmän, se olisi tämmöinen. Nyt ei varmaan niin, että mä leikkaan sitä. Niin saan nähdä, kuinka pitkäs kasvaa. Jos kasvaa siis. Sitä ikään tiedä. Se joo. Mä juon tämän kahvin loppuun, siihen loppuun video. Se on tuo verran. Oho. Ties et nui. Ai, että no niin, tämä on vitui tässä.